Nyt ollaan Anne Leinon ja Aimo Aallon pihalla Mälikkälän kaupungin osassa Turussa Poraarin tiellä. Niin, me olemme tätä harrastaneet noin 24 vuotta sitten. Tämä tontti on Turussa ja Mälikkälän alueella. Olemme yhdessä hoitaneet tätä piha-aluetta noin 24 vuotta suurella sydämellä ja rakkaudella. Ja sitten olemme todenneet, että ahkeruus on kaikki kaikessa. Se on kaiken alku ja juuri. Tunteja ei kannata laskea ja vaivoja säästää tai selkää säästää ja terveyttä se antaa. Ja eikä ole ollenkaan niin raihnainen olo kesän jälkeen kuin talvella on, kun on istunut sisällä. Kun hoidat puutarhaa, niin puutarha hoitaa sinua.